Harri, nyt on aika harjoittaa etsien taitojasi. Tavataan huispauksen harjoittelukentällä. Sinne pääset tylypahkan pääsisäänkäynnin vieressä olevalta sillalta. Hedwig näyttää sinulle tietä. Oliver Wood. Yrttitiedon luokka, Hagridin mökki ja huispauskenttä. Pysykää loitolla. Kurpitsoita. Hagrid. Haasteeseeni. Suosikkijoukkueeni West Ham harjoittelee tällä tavalla. Jos saat potkaistua jalkapallon noiden 10 välkkyvän tolpan välistä ennen kuin aika loppuu, annan sinulle palkinnon. Kello lähtee käyntiin, kun pallo menee ensimmäisten tolppien välistä. Onnea matkaan, Harry!
Kuvoitus. Kuvoitus. Harri, en päässyt yrtitiedon tunnille ja professori Verso on varmasti tosi vihainen. Hei Neville, mitä oikein tapahtui? Minä eksyn ja lopulta tulin ulos tästä seinästä. Se on varmaan salakäytävä. Harri, odotan sinua edelleen huispausharjoituksiin. Tule tapaamaan minua huispauksen harjoittelukentälle. Se sijaitsee... No niin, Harri. Nappaa kiinni luudasta, niin aloitetaan treenit. Tervetuloa huispausharjoitteluun.
Huispausottelussa kultasiepin napanneen etsijän joukkue saa 150 pistettä. Siksi etsijät saavat kovaa kyytiä otteluissa, ja siksi meidän on harjoiteltava jatkuvasti. Ensiksi harjoittelemme luudan ohjauksen perusteita erityisellä harjoitteluluudalla. Tällä luudalla et voi lentää korkealle, joten voimme keskittyä ohjaukseen. Ohjaa tolppien ympäri painamalla vasemmalle ja oikealle ja kiihdytä painamalla ristinäppäintä. Yritä päästä maaliin ennen kuin aika loppuu kesken. Valmiina? 3, 2, 1. Lennä tolppien välissä, Harry! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvä, Harry! Hyvä, Harry! Hyvä! Hyvä! Loistavaa! Tuosta suorituksesta ansaitsit kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle! Nyt siirrymme seuraavaan vaiheeseen, Harry. Minulla on tässä kaksi luutaa. Kokeile, kummasta pidät enemmän. Tässä on ensimmäinen. Kokeile lentää sillä näiden renkaiden läpi. Joidenkin mielestä on helpompaa, kun ylös- ja alasohjaus toimii toisinpäin. Voit kokeilla sitä tällä toisella luudalla. Haluatko kokeilla niitä uudestaan? No, kummasta pidit enemmän? Valitse luuta liikkumalla vasemmalle tai oikealle. Jos haluat muuttaa ohjausta myöhemmin, voit tehdä sen asetusruudulta käsin. Olet suorittanut huispauksen perusharjoitukset ja voit nyt pelata huispausliigassa. Jatketaan sitten lisäharjoituksiin. Oikein hyvä! Pääsit läpi huispauksen perusharjoituksista. Haluaisitko lopettaa tähän? Seuraavaksi harjoitellaan siepin jahtaamista. Nyt harjoitusluudella voi lentää myös ylös ja alas. Etsijäharjoittelun ensimmäisessä osassa sinun on lennettävä siepin perässä 10 renkaan lävitse. Valmiina, Potter! 3, 2, 1! Päästä sieppi irti, Colin! Lennä renkaiden läpi, Harry! Hyvä! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvä, Harry! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Loistavaa! Tuosta suorituksesta ansaitsit kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle! Nyt on toisen etsijäharjoituksen aika. Siepin jahtaaminen sujuu jo melko hyvin. Kokeillaanpa nyt, miten sen kiinniottaminen onnistuu. Lennä 10 renkaan läpi, siirrä kätesi siepin kohdalle ja paina ristinäppäintä, kun se ilmestyy ruudulle. Valmiina. 3, 2, 1. Lennä renkaiden läpi, Harry! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvä, Harry! Hyvä! Mahtavaa! Tuo tietää kultasiipiä ja 25 tupapistettä rohkelikolle. Huispausottelussa kultaisen siepin napanneen etsijän joukkue saa 150 pistettä. Tämän johdosta siepin napannut joukkue voittaa usein ottelun. Nyt kokeillaan, miten siepin nappaaminen sujuu toista etsijää vastaan. Valmiina. 3, 2, 1. Lennä renkaiden läpi, Harry! Hyvä! Hyvä, Harry! Hyvä! Hyvä, Harry! Hyvä!
Hagrid. Hyvä, Hagrid! Hyvä! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvin menee! Jatka samaan malliin! Hyvä, Harri! Hyvä, Harri! Hyvä! Hyvä, Harri! Loistavaa! Tuosta suorituksesta ansaitsit kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle. Hyvät treenit, Harri. Harjoituskentän ovet ovat aina avoinna sinulle. Harri, haluatko harjoitella kaksintaistelua? En tiedä, onkohan se hyvä ajatus. Mikä ettei? Minäkin olen voittanut Fredin ja tarvitse paljon harjoitusta, jos mielit voittaa kaikki perustajien mestarit. Se on totta. Mitä jos kokeiltaisiin tässä? Sanotaan, että polku erottaa meidät, niin tämä on melkein kuin oikea areena. Kumpikaan ei saa ylittää polkua. Harri, muista, että voit tehdä kumoitusloitsun tavallisen tapan ristinäppäimellä, mutta erikoisloitsut tehdään ympyränäppäimellä. Nuo kukkaset välkkyvät, mikä tarkoittaa, että niissä on erikoisloitsuja. No niin, sitten mentiin. Valmiina! Taistelkaa! No niin, pidä varasi! Aion nyt yrittää tosissani! Sinun! Valmiina! Taistelkaa! Loistavaa, Harri! Olet todella hyvä! Voisit varmasti voittaa melkein kenet tahansa!